Nykysirkusryhmä Agitsirk on perustettu vuonna 2005 ja meitä on 9 jäsentä. Meidän tarkoitus on tuottaa nykysirkusesityksiä ja viedä niitä paikkoihin ja tilaisuuksiin, joissa ei yleensä nykysirkusta nähdä. Ja tällä hetkellä me ollaan täällä Tapanilan urheilukeskuksessa, johon me kahden muun sirkustoimijan kanssa perustettiin sirkussali. Ja tällä hetkellä me harjoittelemme uutta Sphere-ulkoilmateosta ja se on ensi-illassa myöhemmin tänä vuonna. Tänä kesänä meillä on useampikin teos kiertueella. Muun muassa koko perheelle suunnattu nykysirkusteos Kadonnut. Sitten sooloteokset Väkevä ja Lyydia. Ja Insomniac's Fable nähdään myös Euroopassa tänä kesänä. Heinäkuun lopulla järjestämme Esse esittävän taiteen festivaalia Helsingin Seurasaaressa. Tervetuloa!